Röyhkeät rikokset, murrat ja ryöstöt ovat tulleet osaksi hemstarilaisten todellisuutta. Sekä kaupunginjohtaja että poliisi ovat olleet neuvottomia tämän rikosaallon pyyhkiessä rakkaan Hemstadimme ylitse. Meillä on niin huonot resurssit. Tarvittais kaupungin oma supersankari, että saatais nää rosvot kuriin. Finski, haluatko tietää salaisuuden? Näkymättömyyspulveri. Mikä naurattaa? Näkymättömyyspulveri. Kyllä, kyllä. Päin seiniä. Mihin sä menit? Onks tänne meidän joku päämaja? Punaiset merkkaa niitä taloja, joihin on murtauduttu. Se, joka osaa käyttää tätä pulveria, voi auttaa estämään näitä ryöstöjä ja murtoja. Finski, käytä sitä viisaasti. Päin seiniä! Toinen rosvosta kertoi poliisille, että vaahto sammutin hyökkäsi hänen kimppuunsa. Hän on näkymätön supersankari. Rikollisjoukon johtaja on yhä vapaalla jalalla. Sitten vaan hihat helmaan. Ja sulla on poikat? Joo, Vinski, 10-vuotias. Näkymättömyyspulveria annetaan vain sellaisille ihmisille, jotka ovat äärettömän rehellisiä. Mä oon näkymätön supersankari. Minski.